oikeastaan muista vain. Ja itse olen ihmetellyt sitä Suomessa, että monet on kokenut jopa vahingon iloa siitä, mikä on minun mielestä kummallista, koska minä katson sitä asiaa silleen, että Nokia kuitenkin pystyy näyttämään, että pieni maa pystyy olemaan jossain asiassa ykkönen. Ja minusta se on aika merkittävä yhtiö kaiken kaikkiaan. Mitä mieltä te olette tasavallan presidentti tästä asiasta? Olen kyllä aivan samaa mieltä, että kyllähän se Nokian nousu on kerta kaikkiaan poikkeuksellinen esimerkki. Ja luulen, että se tullaan kyllä muistamaan ja myöhemminkin aina näkemään sellaisena, että todellakin pienestä maasta saatettiin yhtäkkiä valloittaa tietyllä tavalla koko maailma. Tietysti siinä edesautti se, että koko matkapuhelinteollisuus oli tuoretta, mutta kyllä normaalikaavan mukaan isojen se olisi pitänyt kaapata itsellensä. Minä en ole kyllä havainnut kovinkaan paljon vahingoiloa ja ihmettelisin kyllä, että mistä vahingosta siinä nyt sitten iloitaan, kun pahimmassa tapauksessa tulee omaan nilkaan jokaisellekin. Mutta en myöskään ihan näkisi tätä totaalikatastrofina sen vuoksi, että Nokiahan nyt jatkaa verkkopuolella, joka on ilmeisesti aika hyvissä kantimissa. Ja toisaalta täytyy sitten toivoa, että tämä Microsoft kykenee Suomessa toimimaan myöskin puhelimien rintamalla tuloksellisella tavalla niin, että niitä toimintoja Suomessa edelleen säilyy. Ei se silloin meille olisi mikään merkillinen ongelma. Palataan vielä hetkeksi suurpolitiikan pariin. Tällä